This is the applicate can be loading 5R. Haistakaa nyt tossa ja kun pieni accidentti sattuu, kun piti mennä paskalle, niin vetäsin suoraan rinkulan päälle. Oli vähän sellainen olo, että nyt on paska ei kuulu sinne olla siinä, missä se kuuluisi olla. Paskalla huomaa, että mitä hittoa persettäkin menee siihen paljon. Aijaa, paskassa on mato. Hirveä meininki täällä menossa. Joo, kyllä meidän seuraava sukupolvi. Nothing. Ei nää uutta. No Ei tiedä name, mikä on no nimi, jos other ei puhuta alias. tulee joulussa. Clothing is Ennen custom. joulua päästä fiilistellä. Nothing in these pockets but knives and lint. Joo, eli iltapäivää tässä vaan. Älä vittuile. Where is he? People are dying. What would you have me do? Endure. You can be the outcast. You can make the choice that no one else will face. The right choice. Gotham needs you. Sano morjesta, lähdekö kahville? Wow. Ei näillä elokuviin pääse. That's more like it, Mr. Wayne. Pitää yhdellä kertaa onnistua. Vittu menasin pudota. Samoin sinne. Saapille. Olen saanut kunnon saapikyyni. Harmittaa kun jäi väliin, mutta ei harmita onneksi. Ihan. Näin. Sieltä tulee paskat housuun. Paska haisee ja paniot soi ja paskat on kohta housussa.